Kahdeksannessa Marja Kallio-dekkarissa Marja saa työpaikalleen tiedon, että Kirkkonummen Humaljärvellä on ammuttu nainen hirvenä. Merkillistä on, että on marraskuu, ja niin hirvi kuin kuollut nainenkin olivat tapahtumahetkellä järvessä. Ruumis oli peitetty pressulla. Metsästäjäporukka oli nostanut sen vedestä ja kokeillut hädissään pulssia, mutta turhaan. Nyökkäsin tekniikan Hirvoselle ja esittelin itseni kirkkonummelaiselle, joka johti tilannetta. Sitten pakottauduin katsomaan pressun alle. Nainen makasi vatsallaan, musta märkäpuku peitti vartalon. Vaaleat hiukset kihartuivat päälaella, mutta luoti oli lävistänyt niskan ja takaraivon. Tutkimuksissa selviää nopeasti, että vainoja on toimittaja Annukka Hakman, ja että hänet on itse asiassa ammuttu paljon hirvikivääriä pienemmällä aseella jo tunteja aiemmin. Metsästäjät voivat huokaista helpotuksesta, mutta Marja Kallion piina vasta alkaa. Annukka Hakman oli kunnianhimoinen toimittaja, joka oli keinoista välittämättä valmistellut paljastuskirjaa inkoolaisesta huippurallikuskista Sasha Schmedsistä. Kirjassa puhutaan rakkaudesta ja omaan uraan liittyvistä kunnianhimoista monella tasolla. Maantieteellisillä paikoilla on tärkeä merkitys. Marja saa murhaa selvittäessään useaan kertaan ajella kapeaa ja pelottavaa ruuhkaista Hangontietä. Espoon poliisin väkivaltajaoksessa työskentelevä Marja Kallio tekee tutkimuksiaan Espoossa, Kirkkonummella ja Inkoossa. Porkkalan vuokra-alueen raja kulki aikoinaan Humaljärven kohdalla, ja syksyisen hyiselle Humaljärvelle palataan kirjan loppuratkaisussakin. Selviää, miksi Annukka Hakman pudottautui rantakalliolta veteen vähän ennen pimeän tuloa ja kuka häntä yksinäiselle uintiretkelle seurasi.